Herra Eestas, mitä kysymyksiä tuota. En kyllä ikinä pistäisi Tapparaa paitaa päälle. Meidän syntymästä asti sulle, että synnyttiin Tappara perheeseen. Kaikki huutaa koko ajan Mekkalaa ja joku taklaa, niin kaikki syttyy ja tällainen. Tunnetta täällä haetaan ja tunnetta täällä saadaan. No totta kai se oli aina ala-asteellakin semmoinen pieni, että jos olit Ilveksen mies, niin sä olit se meidän jengi. Ja jos olit Tapparan mies, niin sitä katsottiin vähän sillä että mikä ei ja toi. Sanotaan se klisee, että energia voi aistia, niin kyllä se on niin kuin näissä peleissä. Legendaarinen Hakametsä on Suomen ensimmäinen jäähalli. Ilves ja Tappara ovat pelanneet runsaasti tunteita herättäviä Tampereen paikallisotteluita vuodesta 1965 lähtien. Tässä jaksossa selvitetään, mitä paikallistaistot merkitsevät joukkueiden pelaajille ja kannattajille. Ilves merkitsee mulle, se on perhe, se on tapa elää, se on yhteisö, johon mä kuulun ja josta mä saan todella paljon ja se on semmoinen tukiverkosto myös tässä elämässä. Tappara, oranssi sydän, yksi väri, oranssi Tampere, oranssi kevät. Kyllä Ilves nyt merkittää aika paljonkin. Kyllä se aika lailla voi sanoa, että hallitsee elämän menoa. No, jos Tampereella pitää valita, niin eihän kukaan valittanut niin värejä, keltainen, vihreä ja musta. Ja kyllähän niin sininen ja oranssi on paljon kauniimmat värit. Ilves on tullut ihan tuolta pikkupojasta lähtien ja Saravan Pekka. Siihen jäädään, mihin kerran on rakastuttu. Meidän syntymästä asti tullut, että synnyttiin Tappara perheeseen. Se on sydämessä, se on tunnetila, ei sen niin kuin vaikeudet siihen vaikuta. Se on vaan Tappara. Tappara on kova. Pelien aikana me ollaan tietysti vihollisia, mutta totta kai tässä myös pelien ulkopuolella saa järkeä käyttää ja tulla toimeen kaikenlaisten ihmisten kanssa. On hienoa, että on kaksi seuraa Tampereella, niin kiekko ei kuule. Tampere on kiekkokaupunki, yes! Seuraavaksi tarjoillaan Lassi Thompsonille ja Christian Tanukselle kiperiä kysymyksiä. Onko olemassa mitään sellaista, joka saisi vaihtamaan paikallisvastustajan paidan päälle? Saat liigan isoimman palkan paikallisvastustajalta tai pysyt uskollisena omalle jengille. Kyllä tässä kohtaa pysytään uskollisena omalle jengille totta kai. Että no kyllähän tässä pystytään uskollisena omalle jengille. Ei se raha tästä lajista sitä, mun mielestä sitä suolaa kumminkaan tee. Paljonko pitää maksaa, että olisit koko kesän paikallisvastustajan tuulipuvussa? No ei välttämättä tarvitse edes paljon, että kyllä sen tuulipuvun kanssa voi ihan kotonakin olla, ettei kukaan näe. Joo, niin kuin tuossa äskeisessä kysymyksessä, niin ei tätä rahalla tätä hommaa tehdä, että ei kyllä tulisi mulle mieleenkään pistää päälle. Tavaat elämäsi naisen ja rakastut, mutta teidän kämppä on ikuisesti sisustettu lattiasta kattoon verhot, kaakelit, seinämaalit ja tapetit JNE vastustajan väreissä, koska hän on tosi fani. Tää on kyllä vaikea, että otatko vai jätätkö? Tähän on aika vaikea vastata, että ei varmaan ikinä tulisi sellaista kohtaamista itselle, että se olisi täysin Tappara-fani. Skip. Tähän ei voi vastata. Ei käy. No eihän semmoista voi ottaa, että tulisi varmaan aika paljon riitoja sen takia. Herra Eestas, mitä kysymyksiä tuota. Vuosi yksin autiolla saarella vai vuosi vastaan fariryhmän mukana kaikissa tapahtumissa? Kyllä me voitais mennä vuodeksi tohon vastustajan faniryhmän mukaan, että tuskin ikinä tuu fanittaa noin isosti, miten noi fanittua, niin olisi sekin hieno kokemus nähdä, että kuinka paljon se oikeasti vaatii. Ja onhan se hienoa työtä, mitä ne tekee, niin olisi se hieno kokemus. Voi olla, että kyllä tässä joutuu kallistumaan tuohon faniryhmän mukana olemiseen, että tulee pitkäksi toi vuosi yksi saarella. Tosin ehkä mieluummin Tappara fanien kanssa. Yksi kausi ja Suomen mestaruus omassa jengissä vai 1000 peliä ja pelipaidan jäädytys vastustajan väreissä? Ja kyllä mä sanon, että toi yksi kausi ja Suomen mestaruus omassa jengissä, että kumminkin siitä on niin paljon unelmanut itse lapsena pienenä, että pääsee joskus pelaamaan Ilveksen väreissä ja että joskus voittaakin niiden kanssa jotain. Mitä tässä lajissa haetaan, niin sitä voittamista, niin kyllä
omassa jengissä pysyisi ja voittaisi ja sitten jos pelaisi jossain muualla, niin sitten pelaisi. Viikko vastustajajengin kopissa vai viikko vankilassa? No tässähän nyt ei puhuta pelaamisesta tai sellaisesta, niin kyllä varmaan toi vastustajajengin kopissa pystyisi olemaan sen viikon verran. Vankilasta ei kumminkaan ihan hirveästi ole vielä tietoa. Eikä toivottavasti tulekaan tietoa. No kyllä mä voisin viikon ottaa siihen vastustajajengin kopissa, että en ole se ikinä käynyt vielä, niin voisi sekin olla ihan mielenkiintoista nähdä. Yksi peli vastustajan riveissä vai oma maali? No kyllä se on varmaan toi oma maali, että niitä kumminkin tulee, kaikki tekee niitä jossain kohin kautta ja totta kai uralla niitä väkisinkin tulee. No mä teen sen oman maalin ja sitten voi mennä korvaan sen sitten toiseen päähän. Pelaat paikallisvastustajan riveissä tai perheen lemmikkikoira otetaan pois? No kyllä tässä on varmaan pakko sanoa, että toi lemmikkikoira otetaan pois, että en kyllä ikinä pistäisi tapparapaitaa päälle. No kyllähän toi koira kuuluu perheeseen, niin eihän sitä voi pois heittää, niin silloin on pakko mennä paikallisvastustajaan. Yksi kausi sun unelma-autolla, joka on teipattu vastustajan logolla vai mopoautolla? Kyllä varmaan jos koko auto olisi teipattu, niin joutuisi kallistumaan tuohon mopoautoon. Kyllä silläkin onneksi eteenpäin pääsee. No voidaan vetää tuolla unelma-autolla. Että eiköhän siihen saa tummennetut ikkunat, niin ei kukaan näe kuka sitä ajelle. Se oli siinä. Ilveksen ja Tapparan kaikki 6 runkosarja kohtaamista myytiin tällä kaudella loppuun. Perinteikkäiden seurojen kohdatessa Tampere jakautuu pelipäivänä 2 osaan. Paikallisottelut sytyttävät normaalia sarjaottelua enemmän ja ne herättävät suuria tunteita sekä pelaajissa että faneissa. Paikallispeli. On ne nyt mun mielestä tää homman suola, että ne on niin hienoja matseja joka kerta kun niitä pääsee pelaamaan ja ikimuistoisia tilanteita totta kai, että niin harva niitä pääsee pelaamaan, kun ei niitä ole enää liigassa oikeastaan vaan kun nämä pelit, niin on ne mulla itsellä ainakin aika henkilökohtaisesti isoja hommia ja hienoja kokemuksia niistä saa. Aina kun se päivä on, niin sen kyllä huomaa täällä hallilla ja kaupungilla ja missä ikinä pyöriikä. Täällä Tampereella niin sen kyllä huomaa. Että poikkeuksetta on halli aina loppuun myyty ja muutenkin ihan älyttömän kovia pelejä, niin kyllä on niitä siisteimpiä pelata. Sitten on tullut niin tapa kaikille, että tietynlainen, että taistellaan vähän niin kuin tätä Tampereen herruudesta, niin siitä tulee vähän semmoista lisäboostia jokaiselle. Yleensä on paljon tuttujakin katsomassa ja kysellään paljon lippujakin ennen pelejä, että pääseekö katsoa, että ne on aika kysyttyä kamaa. Nämäkin uudet kaverit, ketä on just tullut tänne, niin kyllä se niinku, ja itselläkin, vaikka mä oon tän 6-7 vuotta asunut jo, niin kyllä se sytyttää ihan yhtä lailla varmaan kuin tamperelaisia. Kaikki huutaa koko ajan Mekkalaa ja joku taklaa, niin kaikki syttyy ja tällainen. Niin enemmän se fiilis, mikä tästä niinku tulee ja tapahtuman, tää on niinku tosi hieno, niin siitä on tullut semmonen itsellekin aika iso juttu. Sanotaan se klisee, että energia voi aistia, niin kyllä se on niinku näissä peleissä. Toiselle puolelle Patrik Virta vielä laittaa paikan ja nyt ei enää nojata kierreen. No totta kai se oli aina ala-asteellakin semmoinen pieni, että jos olit Ilveksen mies, niin sä olit se meidän jengiä. Jos olit Tapparan mies, niin sitä katsottiin vähän sillä, että mikä ei ja toi. Kyllähän siinä on ollut aina pieni ja koko ajan yritetään piikitellä totta kai niille tapparalaisille. Ja Ilveksen ei pidetään puolta ihan joka tilanteessa. No hienoja tunteita, niin kuin ylä- ja alamäkiä, mestaruuksia ja karsintoja, mitä tässä on nähty. Vaan niin ystäviäkin tullut tämän kautta. No, tappeluitakin koulussa ala-asteella tietysti. Välituntitappelut on paikallispelin jälkeen kovia. Kumpi on parempi? Tunteet kuuluu kannattamiseen. Kannattaminenhan on nimenomaan tunnetta. Tunnetta täällä haetaan ja tunnetta täällä saadaan. Ruotsalaiselle ja Tappara täältä kahdella kahta vastaan. Tuleeko Karjalainen vielä tähän ryhmään mukaan? Kuusela, Leipo! Kristian Tanus pelasi reilun vuoden Jukureissa lainalla ja palasi takaisin kasvattajaseuraansa siirtorajan kynnyksellä. Tapparan kokoonpanossa ei kuitenkaan ollut heti sopivaa roolia tarjolla, joten nuorten leijonien paras pistemies lähti hakemaan pelituntumaa Tapparan A-junnuista.
täällä kilpailu on tosi kovaa pelipaikoista tuolla liigassa. Et tiedän, että on niin kova nippu, mutta kyllä se eteen tehdään joka päivä hommia. Ja treenataan paljon, että pääsee kuitenkin liigan mukana reenaajana ja sitten pelaa joko A:ssa tai KV:ssä, niin ihan hyvä, että saa pelejäkin. Vauhti ja tämmöinen kamppailukovuus on vähän pienempää kuin liigassa, niin ettei niinku menisi siihen tasolle, vaan että pitäisi se oman tason ja sitä kautta pystyy pelaamaan niillä omilla vahvuuksilla. Ja äkkiä se sitten menee siihen, että vähän menee sen pelirytmin mukaan ja sitten yhtäkkiä huomaakin, ettei peli kulje. Et on se omalla tavalla vaikeaa, mutta kyllä niinku, en mä sanon asennoitumisesta se onkin. Pääsee liigan mukana reenaan ja siellä on isoja pakkeja, kenen kanssa pääsee kamppailemaan, niin pyrkii sitten siellä niin kun käyttää se hyödyksi, että sitten kehittyy siinä. Ja sitten jos menee, tai kun menee noita aampelejä pelaamaan, niin koittaa siellä sitten voittaa jokaisen kamppailun. Et se kuitenkin on se isoin kehityskohta mun pelissä, minkä pitää ottaa tuo liigatasolla. Loppuun vielä visailua. Kuinka hyvin pelaajat tuntevat oman joukkueensa historian? Ei tästä tule varmaan mitään. Mä veikkaan, että Krisu tietää kaikki näistä, mutta mulla ei ole mitään hajua. Tapparan perustamisvuosi. Ei ole kyllä faktatietoa, mutta veikkaisin nyt, että 1950. Ja perustamisvuosi Ilveksellä. Olisiko se siinä 1900 alkupuolella. Olisikohan se joku, nyt ei uskalla kyllä 40-50 siihen väliin. Montako Suomen mestaruutta seurallasi on? Kyllä niitä on aika paljon, onkohan niitä, mä sanon 16. Niitä taitaa olla 18. Osuuko lähellekään? Montako pelipaitaa on jäädytetty? Niitä taitaa olla 7. Santtu, monta paitaa jäädytettynä katto? 6. Nimeä 3. Susi, Jutila, Marjamäki. Yksi on ainakin Helminen, Tammi, taitaa olla Honkavaara. Seuran kaikkien aikojen paras pistemies se on Janne Ojanen. Taitaisi kallistaa meikäläisellä kyllä Raipe. Milloin Hakametsä jäähalli on valmistunut? 1935. Menikö lähelle? Tää on paha. Tää on 1920. Tää on tehnyt eniten maaleja seuran väreissä. Mun vastaus on tähän Raipe, mutta en ole kyllä ihan varma, että se oli aikamoinen syöttökone. Mä sanoin, että Timo Susi on tehnyt. Onko? Kato ja voit ihan varmasti. No kyllä musta vähän tuntuu tällä hetkellä, kun näitä kysymyksiä katselee, että taitaa Tanuksella jäädä vähän pienemmäksi noin pisteet. Ei taida riittää meikäläisen pisteisiin kyllä. Seuraavassa jaksossa. Honksin paluu.